Moro Greger. Terve. Hei, kerroppas hiukan, nyt on talvi, mutta sehän ei näitä kattohuoltoja ja remontteja estä. Eli talvellakin on mahdollisuus tehdä kattohuoltoa ja remppaa ja mitä hyvänsä. Ja sitten tietysti toisaalta niin nyt tässä vaiheessa varmaan kannattaakin varailla näitä aikoja, koska sulla kalenteri rupeaa tässä pikkuhiljaa täyttymään kevään osalta. Joo, talvi ei tietenkään estä kattohuoltoja. Et tietenkin tarkastaminen on hankalampaa kuin on lunta, mutta lumenpudotuksia tehdään ja sitten tulee näitä vuotohälytyksiä, että tarpeen mukaan autetaan ja etsitään ratkaisuja asiakkaille. Ja tosiaan kevät jo tuolla häämöttää, niin siellä kattohuolto ja kalenteri on täyttymässä ja ne käynnistyy sitten, kun lumet sulaa ja katon pinnat on näkyvillä, niin aletaan kartoittaa ja huoltamaan niin kuin sitten urakalla. Ja kesää kohden myös niin kuin, nyt on tullut tarjouspyyntöjä paljon kattoremonteista ja sitten maalauksia tarjotaan ja ne on sesonkityötä, että ainoastaan kesällä maalataan sitten kattoja. Mä huomasin tuossa, mulle tuli yksi tällainen uutiskirje rakennusalan kattojärjestöltä ja siinä oli tämmöinen mun mielestä ihan mielenkiintoinen pointti, mitä nyt en itse ehkä ole ajatellut, mutta jos räystäille rupeaa tulee pitkiä jääpuikkoja, niin se on yleensä sen merkki, että tarvitsee tehdä jotain. Eli kyllä räystäät varmaan sitten todennäköisesti vuotaa jotenkin tai muuta vastaavaa. Joo, yleensä se on lämpövuotoa sitten, että siellä on huonot tuuletukset yläpohjassa tai sitten on eristeissä puutteita. Ja siellä se ilmiöhän on semmoinen, että varsinkin vanhoissa taloissa, kun jos vuotaa lämpöä ja siellä on paksu lumipeite katolla, niin se sulaa se lumi sieltä lumipeitteen alta ja valuu kohti räystästä ja siellä kohtaa sitten kylmän ilman, niin se jäätyy ja tekee monesti jääpuikkoja, mitkä on sitten niin kuin, vaurioittaa rakenteita, mutta ennen kaikkea niin se on ihmisten turvallisuudelle sitten riski aina. Ja se on kiinteistöomistaja on vastuussa siitä ettei niin kuin satu vahinkoja et kenenkään niskaan tai niin kuin muita aineellisia vahinkoja tulisi niin kuin jääpuikkojen takia. Kyllä. Sä mainitsitkin tuossa, että nyt on lumia tiputeltu tässä alkuvuoden aikana, mutta mitäs kaikkea muuta te olette tehnyt? Teillähän kuitenkin on ollut tässä ihan mukavasti koko ajan pientä kiirettä ja muuta vastaavaa, että hommia kuitenkin on ollut. Joo, tuossa on ollut lumenpudotuksia ja sitten ollut tämmöisiä kiireellisiä, että lämpötilat vaihtelee, tulee välillä lämpimämpää ja kylmempää, niin yleensä aiheuttaa myös kattovuotoja ja niitä käydään sitten kartoittamassa yleensä se lumien poisto ja sitten suojaaminen, joko pressutus tai sitten tiivistetään semmoisilla tiivistysaineilla, mitä pystyy käyttämään myös kosteissa ja kylmillä keleillä. Joo, kyllä. Mutta niin kuin sanoitkin tuossa, niin tässä ei enää kauan tarvitse odotella, niin ilmat rupeaa lämpenee ja lumet sulaamaan, niin sitten tietysti pääsee näitä vähän järeempiäkin ja isompia kattoremppoja tekemään. Kyllä. Toiveena on tietenkin, että toi helmikuussa olisi semmoiset vielä kuivat talvikelit niin sanotusti pakkasella. Et meillä on Espoossa alkamassa 3 paritalon kattoremontit, niin siitä sitten informoidaan lisää, kun saadaan hommia käyntiin, mutta on toiveena, että olisi niin kuin hyvät kelit tehdä kattoja vielä tuon helmikuun ainakin. Joo, kyllä. Ja. Talvihan on siinä mielessä kattoremppahommissakin ihan jees, koska vaikka onkin pakkasta, niin kuin tuossa sanoitkin, niin on myöskin kuivaa. Joo, ilma on kuivaa ja niin siinä kun avataan kattorakenteita, niin yleensä niin lumelta on helpompi suojaa kuin niin kuin vedeltä ja sitten niin ei tule liian kuuma tehdessäkään, että siinä voi painaa. Tietenkin on hidastavia tekijöitä, jos tulee sitten kunnon lumipyryjä, mutta kyllä. niihin aina sitten varaudutaan.
tilanteen mukaan. Yes, hyvä. Hei, kiitoksia Greger. Kiitos.